Moi, mun nimi on Sampsa Kurri. IoTechin YouTube-kanavalla lähestyy 70 000 tilaajaa, ja me ollaan perinteisesti järjestetty tasaluvuissa tuotearvontoja, joilla halutaan palkita teitä, meidän katsojia, kanavan tilaamisesta ja siitä, että katsotte näitä meidän tekniikkavideoita. Me kysyttiin teiltä, mikä olisi hyvän arvonnan palkinto, ja aika moni teistä oli sitä mieltä, että näytön ohjain. No, mitäs sanotte tästä? Me saatiin Asukselta tämmönen astetta parempi näytönohjaaja teille arvottavaksi, eli ROG Strix GeForce RTX 3070 Ti. 3 tuuletinta, massiivinen 1,8 kilon painoinen jäähdytys ja ylikellottamiseen 380 wattin power limit. Kiitos Asukselle tämän näytönohjaimen sponsoroimisesta palkinnoksi. Tällä hetkellä IoTechin YouTube-kanavalla on reilu 68 000 tilaajaa, mutta tilastojen mukaan 43% meidän kanavan videoiden katseluista on ei-tilaajien katsomia. Jos siis oot viihtynyt näiden meidän videoiden parissa, oot kenties oppinut jotain uutta tai saanut apua ongelmaan, niin ainoa asia, jota me teiltä katsojilta toivotaan, on että tilaatte tämän kanavan. Kiitos! Se auttaa meitä tekemään enemmän ja parempaa tekniikkasisältöä suomeksi ja järjestämään tällaisia arvontoja. Sitten siihen itse arvontaan. Osallistumislinkki löytyy tämän videon kuvauksesta alapuolelta. Syötät nimes ja sähköposti osoitteesi. Ei tarvitse tilata kanavaa, jos et halua, osallistua voi ilmankin. Annettuja tietoja ei tulla käyttämään mihinkään muuhun kuin voittajan tavoittamiseen. Tämä näytönohjain arvotaan viikon sisässä siitä, kun 70 000 tilaajaa menee rikki tai viimeistään 31. päivä joulukuuta. Nyt ei sitten muuta kuin onnea arvontaan ja lisää rautaa taas seuraavalla videolla. Moro!